Tervehdys kaikille, minä olen Arskapäksessä7, tervetuloa takaisin Super Smash Bros. For Wii U:n hahmot kunniasarjan pariin. Tällä kertaa luvassa osa numero 7, jälleen kerran taas 5 hahmoa, jotka te katsojat olette äänestäneet tähän istuntoon. Tosiaankin 5 nopeinta valitaan, jos ei formaatti ole vielä tuttu, eli 5 nopeinta ihmistä valitaan, jotka edottaa hahmoa. Ja sitten tullaan valituksia, niistä pelataan siis 5, jokainen pelaa 2 matsia, voitetaan tai hävitään, niin yritetään ainakin parhaamme hahmon kanssa. Ja näyttää siltä, että netti taitaa ilmeisesti kohta kaatua, jos pyörä lataa noin kauan. Jep. Tosiaankin, olemme nyt ylittäneet tämän jakson myötä sitten Folkloren niin sanotun puolivälin. Elikkä olemme nyt ylittämässä puoliväli, elikkä 7. osa, elikkä tästä enää osat 8, 9, 10, 11, 12, siis viimeinen osa Smashista, koska 12 osassa pelataan siis random-hahmolla. Come on, netti! Tällä kertaa on Maggot ja Liky, ja hän kohtaa tänään ensimmäisenä näistä 5 hahmosta, jotka tällä kertaa pelaavat. Tällä kertaa siis mukana pinkkisuloinen Pokemon, Jigglypuff, Koirasorsa kaksikko, Duck Hunt Duo, itse raskaan sarjan kuningas kirppipelisarjasta, King Dedede, raskaan sarjan myrkkeilijä, mutta kovin pienikokoisekseen Little Mac, sekä karvaisin Nintendo-apina Donkey Kong. Okei. Ja tällä kertaa aloitamme sellaisella hahmolla kuin Little Mac. Ja Maggottia vastaan Little Mac Straight Lunge. Tosiaankin Little Mac on Punch-Outin karakteri, ja en ole Punch-Outin pelejä pelannut ollenkaan, enkä Mike Tysonia, mutta katsotaan mitä nähdään. Smiles and Tears, go! Ja heti sanon yhden asian tästä hahmosta, niin Little Macilla on pelin yksi surkeimmista recovereista. Mitä tarkoittaa siis surkealla, että hän ei voi hypätä kovin kauas. Ja hänellä on aika surkeat aerialit, mutta kombottaa hänellä kyllä pystyy. Hänellä on yksi hyvä puoli hänen iskuissaan. Hänellä on kaikissa näissä superarmori. Elikkä jokaisessa iskussa on superarmori, eli niitä ei pysty siis stunnaamaan. Tämä Sonic yritti tehdä arskat, mutta eihän se onnistu. Eteenpäin, sanoi mummo lumessa. Hei, KO Punch, mä haluun sut. Noin! Yeah! Ja Little Mac is the winner! Good job, Mac! No niin, Little Mac ottaa ensimmäisen voiton nopeasti tästä Sonicista. Siirrytään seuraavaan matsiin. 7 rings in hand. Ja lisää Sonicia. Go. Mä päätin jäädä Maggotin kanssa, koska mä en luota nettiin. Ainakaan nyt tässä huoneessa, missä mä olen, En luota nettiin tässä vaiheessa. Kyllä tää nyt on yhtä. Noin! Toinen heti perään jalkaa. Hyvä Little Mäkki. Tekhasin! Vaikka ei ollut tarkoituskaan, mä vaan painoin nappeja. Nyt mä kuolin. Ai, tää on ollut jo hauskaa. Little Mäkki on hauska hahmo. Tosiaankin se tappoi itsensä! Let's taunt! Hyvä Little Mac, double! Itsarit otetaan aina. Hyvä Little Mac, tää oli hyvin nopea erä. You got it all figured out. Vaihdetaan hahmoa. 2000XX. Me tiedetään mitä se tarkoittaa. Tosiaankin, mä hoitelin sen Sonic-pelaajan, mutta nyt unohdin muuten mainita. Little Mac äänesti Jekko Jukka. Pyydän tuhannesti anteeksi. Siirrytään seuraava hahmon pari, se on Jigglypuff.
Ja koska minun katsojakunnassani on kyseisiä tyyppejä, jotka FNP:llä, jotka meinaavat tätä hahmoa, niin heidän kunniaksi minä pelaan tänään Olkihatulla ja Serena-hatulla. Tunnistakaa itse ne FNP-jätkät, lähdetään pelaamaan Pokemon Palkia. Tosiaankin Jigglypuffi on fairy-tyypin Pokemon, ja koska nyt ollaan Pokemonissa, niin minä olen Pokemon tietäjä, niin Pokemonissa pysytään. Jigglypuffi tosiaankin ensimmäisen generaation Pokemon, se tulee Shinnokashima, Metlio ja Foxy. Go! Tosiaankin Jigglypuffilla en ole harjoitellut kuin hetken aikaa, että tämän hahmon kanssa olen ihan pikkasen vaan harjoitellut. Että en näe, että tämä hahmo voittaisi tänään edes yhtään matsia. Mutta ei sitä tiedä. Tosiaankin, mitä sä sanoit meistä? Delightful Paloon Pokemon. Tosiaankin tällä hahmolla ei tosiaankaan ole recoveria itsellään. Sillä ei ole recoveria itsellään, silloin restit pukkaa päälle. Ja sillä ei ole tosiaankaan mitään recoveri, mikä pelastaisi. Eli se lentää vaan 5 kertaa. Eli hyppynappia painat vaan 5 kertaa, niin... Miks mä näin tein? Mikä moka? Tosiaankin resti taitaa silleen toimia, mä huomasin vaan, että resti toimii siten, että... Jigglypuffin täytyy osoittaa ilmeisesti kasvonsa, että se pystyy... pystyy... Ei taas! Jigglypuff, älä tee sitä. Pound on voimakkain pelin liike. Miks mä hävin Jigglypuffil? Noin! Headbutt! On paska isku. Hoho! Backair, fisustan sen. Backair! Kuolin! Hyvästi! Noniin. Se meni huonosti, mä en osaa tällä hahmolla pelata. Aika komplikeeta, tää täytyy koko ajan lentää ja lähteä pakoon. Jigglypuffit on aika rasittavia vastassa, mutta mä en osaa itse niillä pelata. Enkä aio hyödyntää taktiikkaa, en halua olla semmonen nössö, joka lähtee karkuun. Leitton, onko professori Leitton kyseessä? Tosiaankin, otetaan toinen Jigglypuff-outfitti, joka on siis Serenan. Tämä on omistettu tosiaankin FNP:n kahdelle jäsenelle, eli Oskikselle ja Jugelle nämä hattuvaihtoehdot. Eli Olkihattu menee Oskikselle ja tämä Serena-hattu menee sitten Jugelle. Snowman ja Falco, go! Tosiaankin Jigglypuffin treeni on vähän sille jäänyt. Ja toivottavasti tämä taliaivo on tämä Falcokin, että mä en ole ainoa taliaivo tässä. Ei sitten. Aha, tämä on tämmönen. No minä en sitten häviä tätä matsia. En ainakaan tuollaiselle. Aha! Ei! Jaha, tää on tämmönen tapaus. Sinä iloitse vielä tommosesta. No. Jahas. Jahas.
Kuole pois. Mä beittaan sen. Noniin! Mitäs sitten teet? Mitäs nyt teet? Kuole! Noin! Shield break! Noloa! Saamari. No, ei siinä oli tommonenkin. Mihin nyt voimat katos? Häh? Mihin nyt voimat katos? Häh? Mihin nyt voimat katos? Mihin nyt voimat katos? Tuu tänne sieltä! Noin! Ei jaksa tollasia! Te näitte! Rollasi pois ja kaikkea. Jigglypuffi ansaitsee tämän. Sori pojat, ei tullut restiä, kun me en osaa käyttää sitä. Resti, arska ei osaa käyttää. Pokemonissa osaisin oikeasti käyttää restiä, mutta en tässä pelissä. Mä oon tosi pahallani, en osaa. Siirrytään seuraavan hahmon pariin. Täällä on Yssä vastassa. Otetaan King Dedede se lähti. Okei. King Dedede äänesti Sirius-niminen YouTube-käyttäjä. Numerosarja siihen muista, mutta kuitenkin nimi on tiedossa. Sirius äänesti Kuningas Dededen, eli kirpypelisarjan pahiksen. Semmoisen leppoisen pahiksen. Ei se nyt mikään maailman pahas pahis ole, mutta ei se kirpystä tykkää, mitä olen antanut Hoshino Kirby-animesta ymmärtää. Olen sitä pikkasen katsellut, mutta en ole perillä pääasioilla. En ole perillä niistä jutuista, mitä siinä sarjassa tapahtuu. Tosiaankin tämä on myöskin viimeinen. Ja haseat tulee appinamies. Appinamies! Mitä appinamies haluaa meille tarjota? Practicing, vai mitä sä harjoittelet tämän hahmon kanssa? Katsotaan, mitä voimme tehdä. Jossis Island ja Roy! Ja go! Miks mä noin teen? Mun piti tässä side B. Aha. Miks mä noin tein? Tyhmä liike. Olisi ollut niin hienoa, jos olisin saanut. Ainakin mulla on tämäkin olemassa. Niin mulla on tämä olemassa. Miksi mä sitä oon käyttänyt? Dedede on vaikea tappaa ylös, mutta tuosta prosenteista se kyllä nyt helposti lähti. Noniin, sinne meni. Ja ei tietenkään. Miksei siltä mennyt kilpi paskaksi? Noi. Nyt se kuoli. Gotta keep on rolling.
Ei, eteenpäin suoraan. Minä seison tukevasti tässä. Noin, kuole. Ei, mä en häviä tälle jätkälle. Apua. Ei! No! Kuningas! You lost! Against this boy! Tämä ei käy laatuun. Se kuoli. Xenoblade Chronicles Medley ja Foxy. Go. Ja King Dededen viimeinen mättö tänään. Jos sitä voi mätöksi kutsua ainakaan meidän osalta. Ei. Yes. King Dedede is my man. Hoho. Hienoa, Dedede. Yes. Kukku Dedede. Epic things happens. Hienoa. Tosiaankin, tämä oli pieni kolmosekstra tuon itsarin jälkeen, joten tää lasketaan. Let's go. Seuraava hahmo. As Dark on täällä meitä vastassa. Tätä häntä vastaan me menemme koiralla. Duck Hunt Duolla, joka tunnetaan siis Jenkeissä hahmo nimellä Duck Hunt, koska tää kutsutaan Euroopassa Smash. Euroopan Smashissa tää on Duck Hunt Duo, mutta Amerikassa on pelkkä Duck Hunt. Joten Duck Hunt Duo perustuu siis Duck Hunt Nessi-peliin. Tosiaankin, mä yritin äsken mennä joitakin tyyppejä vastaan, mutta koska niillä on netti, ne ei toiminut. Go. Tai siis, niillä siis, heillä siis, miten se nyt nätisti sanoo, he eivät osanneet käyttää hahmoaan. Siis toinen ei saanut yhtään, joten mä en voi sellaista ottaa tähän sessioon, jos ei mitään osaa. Täytyy ainakin jotain haastetta näyttää. Miksi mä en tee mitään? Ennen kuin tulee mulle taas totaalinen blackout ja keskittymiskyvyn puute, niin apua, herranjestas. Sillä oli pommi, millä hemmolilla se sen vääntää? Niin, ennen kuin unohdan mitään, tämä hahmo äänesti Jukebox 98. Oma papupurkki! Oma purnukka! Beats lyö täällä paistinpalalla koiria. Ei käy laatuun, se yrittää kokata koiraa tänään. Me ei kokata koiria tänään yhtään. Tosakin meidän nyt winrate on 4 voittoa ja 2 häviötä, joten eiköhän Duck Huntilla pistetä plakkariin edes yksi. Tosiaankin mä en ole tällä hahmolla harjoitellut yhtään, tai sillä ei ole melkein lainkaan kokemusta, koska tällä hahmolla harjoittelin 5 minuuttia. Enkä mä osaa 5 minuutissa kaikkia hahmoja, en millään.
Come on, osu tähän koiraan. Täällä on niin tyhmä smässätäkin, että osu mihinkään. Come on, yksikään smässi ei osu. Ei! Duck Hunt! Tee se, poika! Hyvä poika, ota yksi tappo! Ota edes yksi tappo! Edes yksi tappo! Ei se ota, mikä range tossa on! Eikä mä pelastautunut! Koira kuoli! Ehkä me emme pelaa tätä MLG Beachia vastaan. Me ei ole meidän tasoinen. No, ei ole, hän ei ole meidän, no, minä en ole hänen arvoinen vastustaja, enkä sovi siihen. Jos olisi meinit mukana, niin ehkä pärjäisi edes pikkasen. Vaihdetaan vastustajaa. Daumaattilainen on kiva koira. Code Richard-niminen käyttäjä on meitä vastassa. Mitä hän tuo meitä vastaan? Minua Duck Hunt. Se on Lucina, time for the climax. Go. No ihan kliimaksi ei ole ihan vielä, koska... Hahmo, jolla pelaan seuraavaksi, on sitten Donkkis, koska sillä on osaan kaikista eniten pelata. Aina minä luulen, että minä saan trapiin, mutta se on se toinen osapuoli. Mene Duck Hunt. Koiraa et satuta sillä miekalla. Naiset on satuttaneet tänään jo minun hurttiani. Yksi piitsi ja nyt minun oma vaifuni hoitaa minun daumaattialaiseni pois päivältä. Mä kuvittelin, että Duck Hunt on kaksi hyppy, mutta siinä onkin vaan yksi. Meidän ampuja meni uutti. Apupurkki. Mene, ei minun päähäni. Ei minun päähäni sentään. Hän sentään osaa saippeet. Tosi kuin minä. Kai ei osaa mitään. Paitsi viihdyttää katsojia. Ei sitten. Frisbee, ota se sitten. Maistuu se. Ei. Ampuja. Kuole pois. Ei kun se otti... Noin. Kuole! Jes! Papu Pulkki lentää! Mä en osaa pelata tällä koiralla. Kaikki Duck Hunt mainit pyydän anteeksi. Ja just! Me saatiin se kiinni! Me saatiin se tässä kiinni! Duck Hunt, loistava, olet hyvä koira. Papu Pulkki ja sinulle loppu kevään kesäruuaksi. Mutta kevät meni jo. Huhhuh. Duck Huntille yksi voitto, iso määrä taaveja, jotka osaa pelata, sekä tämä Richard. Vaihdamme vastustajaa. Nauttikaa Duck Hunt nauruista. Mitä taaveja on Folkloressa tänä päivänä? Viimeinen hahmo tänään on Donkey Kong. Okei. Tosiaankin hän äänesti Oskistemän mangaka, ja vielä kerran kaikki tämän jakso. Tässä jaksossa hahmo äänestää niin, että Little Mac äänesti Jekku Jukka. Sirius äänesti King Dedede, Juho Mäkelä, Jigglypuffia.
Juke äänesti King Dedede ja Oskis äänesti tätä hahmoa. Sieltä tuli I Am Scrub, mutta hän oli niin skrupi, että hän päätti lähteä pois. Miksikö hän? En tiedä. Tosiaankin Donkis on tämän kerran viimeinen hahmo ja hän on saanut jo oman jaksonsa, että siitä ei ole murehdittavaa, että eikö karvoinen kravaatti mussuttaja apina ole mitään aikaiseksi tässä sarjassa saanut. Katsotaan mitä hän saa aikaan, toivottavasti vastustaja löytyy tästä pian. Fortress Boss ja Mog on Corrin. Go! Tosiaankin, meikäläinen ehti vaihtaa tässä Battlefieldin jälkeen mappia, koska ketään ei löytynyt. Ja nytten tämä Corrin on apua. Ähää. Älä taunti liian aikaisin, poika. Noin. Eiköhän tämä peli ole selvä, koska tämä avuton Corrin ei tiedä, mitä se tekee. Peittasin kautterin, olen miehinen apina. Uki! Demi of Area 6, Missipool Mainstream, Go, Slipstream. Ja tämä jatka vaihtoi Zeldaan. Okei, se jäi paikalle. Mitä sä teet, jätkä? Noin! Me kuoltiin molemmat, mä yritin stailata, miksi mä niin tein? Älä yhtään rupe taunttimaan minulle. Tauntit jo. Tää... Mogi. Prepare to be fully expanded by the dong. Prepare to be fully expanded by the donkis. Ei, mä en kuole. Mä en kuole tohon. Noin. Yeah. Noin. Yeah. Okei. Okei. Eiköhän tämä ollut tässä. Donkey Kong voittaa. Ja hän on saanut kaikkea kivaa tänään jo aikaiseksi. Hyvää työtä, Donkis. Mahtavaa. Noin. Okei. Donkis! Nyt ollaan tulessa! Katsotaan, voimmeko stailata tämän kanssa. Noin! Noin se käy. Donkis! Hulk mode! Intensifies! Minä tykkään korneista! Tule mukaani, baby! Okei!
Se oli Folklore-jakso tällä kertaa. Minulla oli hauskaa. Tällä kertaa taidankin näyttää vähän hauskoja juttuja videon aikana. Ja voimme valmiiksi sanoa, että toivottavasti tykkäätte Duck Huntin ja Donkey Kongin erikoisista pikkuklipeistä. Tosiaankin, ensi kerralla laitakaa taas lisää hahmoja ja 5 nopeinta tosiaankin valitaan sessio numero 8. Folklorea tosiaankin lähdetään kiskumaan kesäkuun aikana eteenpäin, koska mulle tulee armeija ja mä tahtoisin ennen armeijan lähtemistä saada tämän sarjan valmiiksi. Joten seuraavia Smash-hahmoja odotellessa, näyttäkää kommenttiosio niillä hahmoilla. 5 nopeaa tosiaankin valitaan ja me nähdään ensi kerralla seuraavien hahmojen parissa. Se on morjens!